Muistatko vielä viime jaksosta, kuinka surullista oli se, kun muovailuvahasta tekemäsi hieno sankari taideteos rikottiin? Muistatko, kuinka aloit heti miettiä, mitenköhän saisin tämän korjattua? Vai saanko itse korjattua? Pitäisikö antaa äitin tai isän korjata? Et ainakaan antaisi tuota muovailuvaha sankaria korjattavaksi sille kaverille, joka rikkoi sen, vaan huolella miettisit, kuka saa korjata muovailuvaha sankarisi. Kun me ihmiset aloimme tehdä pahaa, vääryyttä, syntiä, me rikoimme toisiamme ja taivaan isää luojaamme vastaan. Taivaan isä tahtoi meille hyvää ja tahtoi varjella meitä, mutta me menimme särkemään ja rikkomaan sen Jumalan tekemän taideteoksen, jonka hän oli meistä muovaillut. Niinpä taivaan isä lähetti oman rakkaan poikansa, Jeesuksen Kristuksen. Jeesus tuli maan päälle korjaamaan sen, mikä oli mennyt rikki. Jeesus tuli parantamaan sairaat, tuomaan toivottomille toivon, ruokkimaan nälkäiset, nam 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 nam, antamaan pelokkaille rohkeuden, lahjoittamaan ilon surullisille, rakastamaan muiden hylkäämiä ja herättämään kuolleet. Jumalan poikaa Jeesusta pilkattiin. Häntä syljettiin ja lyötiin. Hänet ruoskittiin ja naulattiin elävänä ristin puulle. Jeesus kuoli ristillä meidän pahojen tekojemme tähden. Jeesus kärsi rangaistuksen, että sinä ja minä voisimme saada anteeksi. Jeesus haudattiin ja hän nousi kolmantena päivänä kuolleista. Jeesus elää nyt ja aina. Jeesus korjaa rikki menneet taivaan isän taideteokset. Minut ja sinut, meidät. Jeesus rakastaa meitä suunnattoman suuresti. Iloitaan Jeesuksen rakkaudesta meitä kohtaan.